Tervetuloa unitutkimukseen kliinisen neurofysiologian osastolle. Tässä videossa kerromme sinulle ja vanhemmillesi laajan unitutkimuksen kulusta ja siihen valmistautumisesta. Tutkimus ei satu, ja siinä tutkitaan kuinka nukut sekä hengitystäsi unen aikana. Seuraavaksi näytämme ja kerromme sinulle, mitä tutkimuksessa tapahtuu. Kun saavutte vanhempasi kanssa sairaalaan, pääset valitsemaan oman hahmon ilmoittautumislaitteelta. Laite antaa sinulle rannekkeen, jossa oma hahmosi näkyy. Tämän jälkeen siirryt osaston odotustilaan odottamaan omaa vuoroasi. Muistathan ilmoittautua myös odotustilassa. Odottaessasi omaa vuoroasi voit vapaasti leikkiä odotustilan leluilla. Hoitaja tulee hetken kuluttua noutamaan sinut ja vanhempasi tutkimushuoneeseen. Hoitaja rapsuttaa päätäsi ja laittaa johtoja paikalleen. Tämä saattaa hieman kutittaa. Jos haluat, saat laittaa unilelusi päähän myssyn. Saat samanlaisen myssyn myös itse. Tämän jälkeen sinulle laitetaan kaksi vyötä ja sormeen mittari. Nämä mittaavat hengitystäsi, kun nukut. Lopuksi pääset kokeilemaan, miltä tuntuu pitää mittaviiksiä nenällä. Se ei satu ollenkaan, mutta voi tuntua hassulta. Sitten vielä tarkistetaan, että laitteiden yhteys toimii. Testin jälkeen pääset käymään kotona tai voit jäädä osastolle.
Nähdään illalla. Kun illalla saavutte vanhempasi kanssa hoitohuoneeseen, voitte aloittaa iltatoimet. Hoitaja tulee vielä yhdistämään johdot ja sitten oletkin valmis nukkumaan. Hyvää yötä! Aamulla kun heräät, on tutkimus jo ohi. Hoitaja ottaa johdot pois ja pääset käymään pesulla ennen aamupalaa. Kylläpä olitkin reipas. Saat valita tarran palkinnoksi. Hei hei! Toivottavasti tämä video oli sinulle hyödyllinen ja opettavainen. Nyt sinun ei tarvitse jännittää tutkimukseen tuloa.